huomenna olla kuvauspäivä ehkä. Riippuu vähän. Pääsevätkö ne paikkaan, missä me kuvataan yksi video. On puhelu. Tänne ne pysäytetään ja ketkäistään ja poistetaan, kun vastaat puheluun. Tiedänhän tyyppi, joka ei tykkää siitä, että me ollaan kanava. Hän tietää ja muutama muukin tyyppi. Tulee niin nauraavaa tälle. Nyt joku soittaa. Just tuli tuohon kuvaamiseen pieniä juttuja niin, että yksi minun kaveri pääsi sinne, koska se on mukana siinä videossa, koska joka tapauksessa huomenna se kuvauspäivä video tulee julki ehkä 7-8, koska minä en tiedä, että saanko minä sitä editoitu siihen mennessä. Mutta kun mä oon niin surkea editoija, vaikka tähänkin vaan lisään tekstit ja siinäkin menee ehkä tunti, niin en minä osaa. En tiedä, se on... Ei, se soittaa taas! Se oli sitten astetta pidempi puhelu. Ei se kesti joku 15 minuuttia se puhelu, melkein 16. Mutta sitä paikkakunnan nimeä en oo vielä sanomassa. Tää! Löysin kato.